Ei saa kuitenkaan tuohon palloon pistettyä potkua. Nyt lähtee sitten Tessi Liimin pinkaaminen kohti maalin tekoa. Tessi Liimi. Syöttääkö vielä Hänniselle? Tessi Liimillä olisi nyt paikka vetää. Ja mutta veto lähteekin Machalin jalasta ja Machal tekee tästä SJK:lle kolmannen maalin ja aika selvän maalin. Näin ottaa Anis Machal tärkeän maalin SJK:lle ja siellä käydään kiittämässä myös Seinäjoen Tekonurmea tästä hyvästä alustasta. Tessi Liimihän tässä oli todella tärkeässä roolissa ja lopulta maalin tekee Anis Machal. Arma pelaaja, jota kovasti täällä pari minuutin ajan arvuttelee, että kuka siellä oikein Kupsin oikealla laidalla oli. Nyt tulee Gradelille kiire ja tapahtuu moka. Nyt on SJK:lla paikka ja sieltä pistetään pallo maaliin. Pallo pistetään maaliin ja sen iskee Anis Machal, joka tulee tilanteeseen vähän siltä taustalta. Nyt sitten tämä Gradelin upporikas ja rutiköyhä pelaaminen kostautuu. Ja vaikka tässä toisella jaksolla SJK-hyökkäykset ovat olleet vähissä, niin nyt Kups lahjoittaa tämän tasoitusosuman. Kups reagoi välittömästi vaihdolla tässä heti tämän tasoitusmaalin jälkeen. Katsotaan vielä Graid. Anis Machal. Jälleen haastaa matala keskitys. Peli on tasan! Onko se jälleen niin? James lähtee avaamaan pitkää palloa sinne Jipon kenttäpuoliskolle. Terripaja rynnistää boksiin. Kääntää matalaa takaviistoon. Raiski jatkaa juoksua kohti kulmalippua. Ei saa sinne jatkopalloa. Keskeltä löytyy vetopaikka. Ja rohkeasti lähtee Machal kokeilemaan. Mutsipäin Machal. Anis Machal hakee jalan vapaaksi. Matala laukkaus. Sivuverkko. Verkko kyllä heilaa. Sinivalkopaitoihin. Onuaha levittää sinne oikealle Machalille ja sieltä tulinen laukaus, mutta sivuverkkoon. Keskityspaikkaa. Tai syöttöpaikkaa. No syöttöpaikka löytyy. Hyvin tulee Anis tilanteeseen. Anis lähtee laukomaan. Paha pallo. Siinä on vähän ongelmia Suukilla palloa torjua. Pistää kuitenkin. Anis Machal hakee Vasuria vapaaksi. Veto lähtee. Kova veto, mutta on kyllä upea torjunta siellä Maksimi Suurilta.